Pääskyvuori, Ilmajoki. Olen takas moito. Kuuleeko Mira tässä asema Peter myöskin täältä Pääskyvuorista? Kuulee Mira. Ihan loistavasti tulee tänne, kiitoksia vaan testailusta. Tässä asema Ako 12, kuuleeko asema Piiter, asema Ako 12 kutsuu, kuuleeko asema Piiter. Duplikaatio tuli äsken. Toivottelemme hyviä kusoiluhetkiä, tässä jatkamme huutelua. Ja Peter 35. Peter kuulee Pääskyvuorista. Joo, ja Kuninkaan raitti täällä, mun paikkani. Kuitataan Kuninkaan raittia, täällä on tämä Pääskyvuori, täällä on enemmänkin porukkaa kuin minä täällä Pääskyvuorilla, mutta onpahan se seuraa ainakin. No niin, viimeistä tavattiin lällämerkeissä. Joo, Hessu tulee komiasti, overi. Epäkuitettu. Joo, kuitti ja QTH oli tämä koti. Kalle Paavo 12, free radio, over. 505, oli oikea. Jaa, sulle 010 Jasva ja Kilo Oskar 29, Alfa Juliet 53, Alfa Juliet 53. Joo, Pekkaka se oli. No Pekka kuitattu, joo. Sulla oli puusta. Sinulla on jotakin, sulla lähtee jotakin lisälaitetta siihen mukaan. Sen takia vähän häirikkyy. Tänne kuuluu aika huonosti kyllä ottaa. Ei, kato Santa Vuori. Ei, kato Santa Vuori. Onkohan mitä missäkin ja kuka? Entäkö sä häntä sieltä tulemaan nyt? Virkunen soittaa. Yksen. Täällä Pääskyvuori oli, mutta nähtiin me sitten siellä City Marketin parkkipaikallakin vielä. Joo, totta. No mut ei mitään, jos olisi muita asemia. Kiitti. Pyörii. Kusoja. Santavuori. Aika. Oliko tästä? Santavuori. Aika. Oliko tässä ketä? Joo, kuitti. Toimii. Ei siinä mitään. Kyllä tässä vähän aikaa kuulostellaan. Tepa Pöynäri ja Santavuori. TV4, Tepa. Pakuitattu Santavuori, Jeri ja TV4. Sillä on sillä Jukalla niin vahva deviaatti, että tää kone ei ilmeisesti kestä sitä, over. Joo, tää on vähän päällekkäin porukka.